Terve taas hyvät katsojat. Viime videosta onkin jo vähän aikaa. Tehtiin kaikenlaisia lupauksia, mitä ei ole pidetty, mutta nyt tullaan takas ja kovempaa kuin koskaan. Tuotantolaatu parannetaan, mikki tulossa, pyörät on parempia, tai siis niitä on muokattu paremmaksi. Ja tässä on tää uusi pyörä, mistä olikin vähän mainintaa viime videossa. Voin sen esitellä tarkemmin toisella videolla, mutta nopeasti sanottuna tämmönen Rosen Endurance maantiepyörä, mihin on pistänyt vähän tämmöiset äkäisemmät kiekot. Ja sitä tänään täällä rällätellään täällä ympäri maanteitä. Tänään on upea kesäinen päivä. Ollaan kesäkuun alussa ja aika vähän tuulee. Aurinko polttaa mukavasti. Nestettä menee ja pyörä rullaa. Ja tarkoituksena olisi tänään tehdä semmonen keskipitkä lenkki. Ei ehkä ihan saada 100 täyteen, mutta ollaan menossa tuonne Dogs and Deli hampurilaispaikkaan. Ja käydään siellä ehkä nappaamassa joku herkullinen ateria tämän kauniin päivän kunniaksi. Ja mä kuvailen teille tässä nyt hyvää matskua. Tän videon aiheena ehkä tälle nopeasti voisi olla se, että kokeillaan vähän tämmöistä uutta konseptia. Mä ajattelin tehdä tämmöistä päiväkirjamaista settiä tänne, mihin otetaan aina joku aihe tai jos on jotain tiettyä teemaa, mitä sit voisi aina käsitellä per video. Ja vähän heittää jotain kivoja ajatuksia eri aiheista ja mielipiteitä yömmässä. Mutta tosiaan ajatellaan tänään ehkä sitä, että kokeillaan tätä uutta konseptia. Meikä testailee vähän, miten tää kamera rullaa ja minkälaista matskua sillä saa. Mutta tavoitteena tosiaan nostaa tää niin kun tuotantogeimi ihan eri tasolle ja tehdä nyt paljon aktiivisemmin näitä videoita. Mut jes, eiköhän lähdetään ajelemaan.
Joo. Doksen Deli onkin vaan auki viikonloppuisin. No, kyllä mun evästä onneksi löytyy. Eli hätää ei ole sillä rintamalla. Mutta kyllä olisi porilainen maistunut. Ei auta muu kuin lähteä tonne toiseen suuntaan ja katsoa mitä sieltä löytyy. Yeah, uppercut, punches got him bustin' up. Potion in his double cup, liquor got him buttered up. Yeah, not my competition. Every track is like I got bubble guts. Fast life, buckle up. Yeah, turn an angel into angel dust. Top rope caution, got it jumping like double dutch. Used to take a shuttle bus, I ate a struggle lunch. Turn my woes to wins, you know I had to knuckle up. Hey, Deli oli kiinni, mutta se ei menoa haittaa. Täällä on ihan keli ja pyörä rullaa. Taisi olla äsken, tässä aikaisemmin, niin vähän vastatuulta. Ja nyt taas tuntuu, että rullaa niin hyvin, että on varmaan pakko olla vähän myötätuulta. Mä en oo kattonut, mihin suuntaan tänään tuulee, mutta hyvältä tuntuu. Ja kaunista on. Yeah, okay. I'm booked for life, catch me if you can. Yeah, hey, 100 grand popping out a rubber band. Never let them get the upper hand. You can't tax me if you don't catch me. Nyt löytyy aika komea taukopaikka. Pakko myöntää. Tuollaiset hienot dyynit. Nää on kyllä suosittuja pyöräreittejä, varmasti monelle tuttu mesta, mutta mä en oo ite tässä ikinä pysähtynyt. Mä oon kyllä ajanut tässä tohon. Taas vähän hiilareita väliin. Täällä olisi tämmöstä vesimelonikarkkia. Kyllä kelpaa. Cash flow freezing and I'm then I've been some aggro. Universal, early in Orlando, yeah. I'm too, yeah. Feeling with my team, I cannot see all of these problems being I was ahead of me, the Hennessy in my brain. Going chemistry, the remedy, oh, yeah. I'm too, yeah. Feeling with my team, I cannot see all of these problems being I was ahead of me, the Hennessy is in my brain. Doing chemistry, the remedy, oh, smoke up on the blow, no Emily, yeah. Nothing like a negative energy. Doing it the best they've ever seen, Hillary. To the best now, but I haven't got no memory. I'm defeated with my team, yeah. Like, no patience. I get the hazing, busy blazing. G, I be Latina, serenading, concentrating, evading, chilling in the Caymans. I'm telling them don't want you back like I'm aiming, all raging. I got some Bayesian, get the door shaking in my land with these lingers I'm parading, drunk sailing. TT, it tastes amazing. I'm telling a bad one, no misbehaving, who blaming? Massive ace to get the flaking, stripes strong. Heart racing, up raving, pill I'm chasing, partaking in the wave, no vaping. Cooking with this sauce on my apron, bored waiting. I'm bored waiting, stepping in with these shocks on the pavement, cold blade. Transforming like Jay Stick. Aivan upea keli. Todella kuuma. Rupee vähän nesteet loppuun, kun en ottanut mun isompia juopulleja. Smoking flowers cause my baby mad at me, yeah. Feeling with my team, I cannot see all of these problems be like what's ahead of me. The Hennessy is in my brain. Doing chemistry, the remedy. Go smoke up on that blow, no Emily, yeah, no. Dealing with negative energy. Doing it the best they've ever seen. To the best like what happened, got no memory, yeah. Aivan mahtavaa. Kyllä näitä kelejä on odotettu. Kaikki se grindaaminen siellä saatana Swiftissä talvet. Kyllä siitä jotain hyötyä on. Nyt voi nauttia tästä.
Täällä ollaan pikku nesteytyspysähdyksellä. Pirun kuuma ja piti ottaa nyt lähdevettä ja yksi vissy ja yksi batteri vielä, niin saadaan pullot täyteen ja sit vähän sitä ennen muuta. Muutenkin nestettä sisään. On kyllä niinku pirun lämmin. Mut hyvin rullaa. Mulla on vähän tässä aikataulua myöhemmin päivällä, niin, tai siis illasta, niin vähän tulee kiire himaa, mutta eiköhän sitä keritä kuitenkin. Nyt vedellään täällä Kaukkalassa. Ihana pieni viima, niin ei oo niin piru hiki koko ajan, mutta tää on aika mäkistä. Niin nyt kun veti äsken vatsan täyteen nestettä, niin vähän on semmonen vellova olo. Mut eiköhän tää tästä. Jatketaan polkemista. I wouldn't believe if she opened up my heart to me. I still need to grow. Ain't no time for speaking. I'm on the upper side of what I needed before. Disregard the past, now I'm ready to let go. I never knew I needed more. Don't wanna keep it on the low. Now it's time for me to value the things I never saw. En tiedä onko se nää aurinkolasit, mutta ei oo hetkeen nähnyt noin vihreitä peltoa. Kattokaa. Upean näköistä. Kyllä kelpaa. Like, what's the key? You and me, moving free, we're meant to be. I love it when you're coming with that energy. You're stressing me to think about a world without my baby G. You're in my dreams, I'm listening to what my heart is telling me. Be, if I stay, I'll never leave. When you say my name, baby, it's remedy. Testing me, never clean beat. You're a drug to me, never sober, preciosa. Feeling like you're all I need, you're all I bleed. Watch me fall to pieces. I don't know why. Watch me fall to pieces. Now I won't go outside. Yeah, wish I loved myself the way I love you, be. I'm doing me. I can't be moving like a fiend, I'm moving free until I reach and get to where I'm meant to be. But you're my favorite entity, be like. You wanna cuddle but I struggle mentally. Sell a vegan, need to listen when my friends are telling me. I wanna save and play it like an MP3. I guess the best is that you'll just remember me. Let it be like. No niin, lenkki on nyt ohi. Oli aika kuuma päivä. Tossa näette statsit. Jos siitä näkyy mitään. Kilsoja tuli se vähän alle 90 ja average pysyy ihan hyvin. Toi välillä vähän heittää, mä unohdin kalibroida noin polkimet, mutta joo. Mut hei, kiitos kun katsoit videon. Tavoite tehdä näitä paljon nyt lisää ja toivottavasti näyttää ja kuulostaa hyvältä. Mikki on tulossa tosiaan, niin sit saadaan toi ääni vielä parempaa kuntoon, mutta laittakaa kommentteja tulemaan, tykätkää, tilatkaa, mitä ikinä haluatte. Toivottavasti nautitte tästä videosta ja ensi kertaa. Kiitoksia. Ha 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 ha!